Demossi pelirakentaja Vallu Wahlberg meni aika tiukalle tässä lopussa, mutta voitto tuli kuitenkin. No joo, kieltämättä meni ehkä vähän liiankin tiukalle. Että kyllä se itsellekin tuntui aika uskomattomalta, että tähän lopputulokseen tultiin, mutta jengi jaksoi hyvin vaan painaa loppuun. Siinä näytti, että teit maali ja itse juoksit ja sitten vielä lisäpisteetkin, oliko näinhän suunniteltuja molemmat? No itse asiassa toi ihan viimeinen lisäpiste oli kyllä heitto, mutta niistä tietysti on aina optio mennä itse silloin, kun reactionista vedetään, että et oli kyllä heitto kutsuttu, mutta sitten se 3 jaardia tuntui niin lyhkäiseltä taas, että pakko täältä sitä runtata vaan. Niin, kauden viimeinen peli vielä ja niin, downia kaikki niin kyseessä. Joo, kyllä siinä paljon hohkattiin hadollissa, että nyt nämä niin viimeiset sekuntit tällä kaudella. Turhaa ei olla siellä Myllypuron kuplassa öisin me lähes treenattu, että nyt puristetaan. No, minkälainen oli fiilis siinä peliajalla vielä, kun oli tilanne 8 pistettä eroa, 20-12 ja 8 pistettä eroa ja pitkä kenttä edessä nyt? No siinä oli vähän semmoinen olo, että tämä on kyllä vielä meidän käsissä tämä homma, että nyt niin kuin vaan pelataan, että keskitytään siihen omaan hommaan. Että sitten jotenkin musta tuntuu, että parhaita tuloksia tulee aina silloin, kun keskittyy vaan siihen omaan peliin, ei mieti sitä, että mitkä ne numerot siellä taululla on. Mutta kyllä siinä, niin kuin, kyllä siinä jännättiin, että ei sitä voi kieltää, ei se kyllä mitenkään tuntunut sitä, että tämä homma on nyt hoidossa. Joo. Tuossa on vähän loukkaantumisia tuli teillä, Uge loukkaantui ekalla puolella. Oliko mitään, miten se vaikutti peliin? No totta kai se vaikutti ihan valtavasti peliin. Uge nyt on meidän niin kuin aika lailla ykkösresiiveri, kenelle sitä palloa heitetään. Että, ja samoin on Ugella iso rooli puolustuksessa ja spessuissa ja ihan kaikessa. Että kyllä se niin kuin aika paljon vähän ravisteli sillä hetkellä. Mutta toisaalta sitten taas tommosissa hetkissä yleensä tulee sellainen olo, että nyt, niin kuin, nyt ei ole sit mitään muuta vaihtoehtoa kuin vaan pelata. Että kyllä siinä vähän, että meillä on aika hyvin pysynyt loukkaantumista kauden aikana kurissa, mutta nyt tossa tuli niinku useampaakin tässä ihan viime metreillä, että tokihan ne tuntui, että voi niinku itku, että mitä tässä tulee, mutta hyvin sieltä vaan tultiin. Hyvä tsemppo se oli lopussa päällä kuitenkin. Mitäs tässä nyt sitten ilta jatkuu? No varmaan se nyt juhlien tässä jatkuu, että ei tässä kotiin mennä nyhjöttämään, että meillä on tossa sauna varattu ja uima-alas valmiina odottamassa. No niin, kiitos. Sinne vaan sitten lepäilemään. Joo. Kiitos ja hauskaa ilta.